Terve, mä oon Henri Kaistista. Pinkstateissa oli keskustelu, miten tämmönen ajantaikasivusto saadaan päivityskoneen päälle, ja mä ajattelin, että tää on hyvä paikka vähän demota, miten buildi toimii. Tää sivusto toimii niin, että täällä on pari palstaa tekstiä, kuvia, pari palstaa ja ehkä täällä on vielä 4-palstainen jako, että tää ei ole ihan semmonen yksipalstainen homma. Katsotaan, miten se tehtäis. Ja mulla on täällä ihan clean slate installaatio tällä hetkellä buildista, missä ei mitään. Katsotaan, miten me saadaan YouTubeen aikarajoissa aikaa. Mä aloitan sillä, että mä teen sivunimisen datamodellin, johon mä löyn vähän kenttiä, ja asiakas toivoo, että tää on suomeksi, niin tehdään käyttöliittymä suomeksi. Mä laitoin sinne sivun nimi, sisältö ja kuva. Ja tosiaan siellä oli 4 palstaa, niin mä merkkaan tähän 4 palstaan. Teen tämmöisen palstakontrolliin, että voidaan tehdä 4-palstaisia juttuja. Laitan 25% kaikkea, muuten toi onkin ihan ok. Eli nyt se voi luoda 4-palstaisia juttuja. Tää on hyvä. Tallennetaan toi. Ja nyt mä voin luoda sivunimisiä sivuja. Mutta ennen kuin mä lähden tekemään sen, niin mä voitaisiin luoda template, mikä määrittelee sen, että miltä se näyttää. Ja mä oon kopioinut tuolta HTML-koodit, staattisen sivuston HTML-koodit, ja mä en ole oikeastaan mitään muuta tähän tehnyt, kun vaan laittanut tyylitiedostojen ja kuvien polut kuntoon. Ja nyt se näyttää sivuilta, ja mä lyön tänne nyt, eli etusivu, ja sittenhän siellä oli tämmöiset sisällöt, koppataan ne sinne. 2 palstaa puolesta välistä poikki. Ja sitten siellä oli vielä kuvaa. Noin, tallennetaan. Mä luon uuden sivun. Itse asiassa mä teen jokaiselle sivulle, mitä siellä nyt oli, niin oman sivun. Noin, nyt meillä on jokaiselle sivulle, mitä tuolla on sivuja. Jos me katsotaan nyt etusivua, miltä se näyttää, niin se näyttää tältä staattiselta sivulta, mikä siellä oli siellä templateissa. Eli nythän me ollaan oikeasti etusivulla, mutta täällä on joku yhteystietoja ja näin päin pois. Eli mennään sinne templateen ja tehdään ensiksi navigaatio, kun täällä on staattinen navigaatio, tehdään sitten dynaaminen, ja sen tekemiseen on hyvä käyttää tämmöistä kuin B-strukture. Haetaan juuresta. Ja sitten jokaiselle sivulle tuli oma tagi ja linkki. Suljetaan ne. Ja sitten me tarvitaan se ehto, että se sivu millä ollaan, niin silloin open klassi, niin se vähän värittyy eri lailla. Noin, nyt pitäisi olla dynaaminen navigaatio. Ja näinhän se on, eli me voidaan nyt navigoida täällä aika vapaasti. Ja aina värittyy se sivu millä ollaan ja siellä menee osoitteet automaattisesti. Yes. Sitten se sisältö. Tässä on meidän sisältöalue. Otetaan tuosta tekstialueesta alkaen pois kaikki noin. Ja meillä oli semmonen kenttä täällä kuin sisältö. Koodataan se sinne, ja jos me halutaan sen kentän sisältö, niin me käytetään tämmöistä kuin page sisältö tagia. Ja katsotaan mitä se on nyt syönyt. Yes, siellä on ne sisällöt mitä tuli. Ja sitten me voitaisiin vielä laittaa se kuva. Jokaisella sivulla ei välttämättä ole tuommoista kuvaa, mennään sinne kohta. Mä teen tämmöisen ehdon. Jos se on, niin sitten näytetään se, mutta jos sitä ei oo, niin joo, se olikin kuva, teikö kuva, ja koska sinne voi tulla myöhemmin monta. Ja otetaan, se oli sitten page. Noin, ja nyt siellä etusivulla pitäisi olla myös laitettu se kuvatiedosto. Niin katsotaan, tuleeko näkyviin. No niin, sieltä pärähti kuva näkyviin. Yes. Jos katsotaan tätä alkuperäistä sivua, niin täällä on tosiaan näitä palstoja, kuvia,
ja näin päin pois. Ja todennäköisesti tämä tulee laajentumaan vielä enemmän, eli me tarvitaan nyt enemmän näitä palstakenttiä. Sitä varten mä voisin tehdä uuden datamodellin. Mä annan sen nimeksi semmoinen kuin sisältöosio. Annetaan sille vähän eri ikoni. Ja annetaan sille nimi ja taas se palstat. Ja oikeastaan muuta sille ei tarvikaan. Ja tästä taas ne 4 palstaa. Nääpä ei tarvikaan kuin 2 palstasia näköjään olla, niin tehdään niistä 2 palstasia. Tallennetaan se. Ja sitten tehdään vielä yksi yksittäisille kuville. Tämä on kuvatiedosto, tekijä ja nimi. Sen nimi oli kuva. Annetaan sillekin oma ikoni. Noin, nyt meillä on sisältöosiot ja kuvat. Nyt jos me mennään tänne uusi design-lasi. Täällä on esimerkiksi tämmönen Markku Salo. Tehdään sinne uusi sisältöosio. Otetaan sille sisälle nimi. Tää nimi on pelkästään sisäisen käyttöön, sitä ei vaan tulla näyttämään tuolla sivustolla. Ja sitten tehdään vielä uusi, mikä oli Moberg Penttinen. Noin. Nyt me voidaan laittaa yksittäisten sisältöosioiden alle kuvia. Eli täällä oli Markulla tämmöisiä kuvia. Mä laitan ne ensimmäiset 4 hakkaan sinne sisään. Okei, ja sitten vielä Moberg ja Penttisen kuvat. Noin, nyt meillä on pari kuvasarjaa ja niille kuvat. Sitten ne pitäisi saada näkyviin. Ja mennään sinne sivutemplateen taas. Me nyt haetaan kaikki kuvat ja niin, että haetaan kaikki sisältöosiot, mitä sen sivun alla on, ja listataan sen kaikki kuvat. Tosiaan niillä oli kans kontentti, niin me voidaan käyttää sitä tagia ihan samalla lailla kuin ton pagein tagia. Ja sitten haetaan sen sisältöalueen kaikki kuvat, ja siihen käytetään samaa get tagia. Kuva vielä. Tallennetaan. Katsotaan mitä tapahtuu. Eli tää pitäisi olla siellä uusi design-lasissa. No niin. Siellä on tekstit, kuvat, tekstit, taas sen kuvat. Ja jos mä haluaisin tonne 3, niin ei muuta kuin vaan tekee uusi. Mä nyt simuloin tämän duplikoimaan yhden tämmösen. Päivitetään. Sinne pitäisi tulla 3. setti. Ja tällähän vedetään sitten läpi nämä muut sivut. Etusivu, missä ei tarvinnut kun nämä yksi kuva, se tuli suoraan siihen sivuun. Se tieto löytyi suoraan täältä. Näissä muissa, missä haluaa monta, voi tehdä tämmöisen sisältöosion, jonka alle laittaa kuvat. Ja niin se homma menee. Ja jollain sivulla oli myös sitä, että kun painaa kuvaa, niin se tulee isoksi. Se voi tehdä, mutta se löytyy sitten sieltä lopulliselta sivustolta. Se ei ehdi tähän screencastiin. Käykää katsomassa ajantaika tästä osoitteesta, miltä se näyttää sitten lopullisena. Meikä jatkaa sisällön hakkaamista. Kiitos, että tsekkasitte.